täytyy olla jollain tavalla kiinnostunut siitä semmoisen toisen maailman rakentelusta, että tämä ei ole vaan tämmöinen niin kuin joku lavaste, vaan tässä on vähän, niin kuin, tämä on vähän enemmän. No joka kerta oli pala kurkussa, kun se nousi, se lumiukko lentää ja se lähti se biisi. No se vähän niin kuin tuosta Marikan kuvassa riippuu, että kun tämä nousee 40 senttiä ja tämä lava. Niin sekin on totta, joo. No pistetään se tähän takaputkiin. No yleensä ne on semmosia, mutta kiertueella tuosta tulee, joka sanoo, että tai ei enää sano, kun ei ole enää noita paarinpänistereitä, mutta ne aina sanoo, että pannaanko hernemaissi paprika sinne väreiksi. Semmoinen on semmoinen perusvalmi. No näin on tiennyt omat vahvuutenne, että silläkin. Tämähän on tämmöistä vanhan liiton, näkemistä. Oho, näkemistä nimenomaan. Aivan arpapelillä jo tuli. Tämä on niin kuin se kulissin kääntöpuoli. Tänään olen rakentanut tämmöistä Tampere Filharmonian joulutarinaa. Siinä on semmoinen tarina lapsesta, joka eksyy vanhemmista ja sitten se tanssii lammenjäällä pupujen ja karhujen kanssa. Nämä liukenee tuonne poiskin. Mutta siinä ei ole muuta kuin sitten se vaan tuohon pläjähtää. No pläjäytä tässä. Joo. Ja se loppuu niin kuin noin. Seuraava. Aikaisemmin puhuttiin sellaisesta taikamaailman tekemisestä. Se on musta parasta, että kun on näyttämöjä siellä kulisseja ja sitten saa ruveta tekemään sinne niin kuin semmoista toista, jonka voi sitten ajatella, että joku toinenkin saa siitä, niin kuin, että tuollahan on jotain ihmeellistä. Se on parasta.